Tervetuloa seuraamaan, kun pelataan vähän hienoa Grand Theft Autoa. En oo ikinä pelannut tätä peliä, mutta... Mitähän tässä liikuta? Näin. Joo, mutta... En oo ikinä oikeastaan pelannut tätä peliä. Meneekö kyyti? No ei sit. Mut nyt kokeillaan. Meillähän oli Grand Theft Auto kokeilut siinä, mitä meidän piti tehdä. Joten nyt me tehdäänkin niitä. Mitä vitia mä selitän? Mut joo. Voidaan nyt keskittyä, että miten tässä... Miten tässä pääsee autoon? No niin, tää on siis se ensimmäinen Grand Theft Auto, jota me nyt pelataan. En oo tätä pelannut kuin kerran. Haa, puhelu. Tänne. Are we going here? Here. Come on. You can do it. Aha. No kyllä mahtava pikselipeli. Todellakin. Ollaanko me perillä? No, olla. Auto. Aha, noin päästä auto. Okei, nyt meillä on sitten auto. Joo, no äsken feilattiin tässä yhdessä, kun se tuli poliisi perään, mutta... Joo. No mikäs tässä on? Machine gun, miten sitä käytetään? Miten sitä käytetään? Sit mennään tänne autolle. Jimmy needs a driver. Talk to him on the phone at the Southwest Park. Okay, let's do that. Mennään tekemään. Time left. 16:15. Aha! Tässä on aika. Kyllä sinne kereetä. Fake plates in Southeast Island City. Liikaa ääniä. Tuonnepa tuonne. Okei, nyt ei kuulu enää skapallon ääni. Mennään me, mitä pitää mennä. Nyt ei kuulu enää mitään ääni, mitäs ihmettä. Täällä ei enää yhtä auto. No niin, nyt tässä on. A taxi parked in front of a strip club in Northwest Park. Fetch.
Onkohan nyt se täällä? Taksi. Piti mennä taksiin. Mitä mä teen? Mennään tänne. Mikäs tuo ääni on? Mitä vitti on? Mä en pääse minnekään. Edes tää. Tänne. Oho. No jes. No joo, tää oli tämmönen vähän pikkunen, ainakin tämmönen preview tästä pelistä, että en ite kyllä jaksaisi pelata tätä, antaisin tälle vaan joku arvosana, että 2/5, 1/5. Tää on tämmönen vanha-aikainen peli, tää on vaan, ja sulla ei oo mitään muuta tekemistä jonneilla, jossa pelissäkin, en minä tiedä. Ei tässä kyllä mitään järkeä tässä pelissä, pelas minun miniklipissä jotain pelejä. Mutta tämmönen oli tämä peli. Ei nää kaikki kyllä oo tämmösiä nää pelit. Vähän outoja, nää ohjaimetkin on outoja. Niin edelleen. En oo varma jos tää maksaa Steamissa vai ei. Mutta jos maksaa niin en suosittele että ostaa sitten. Ei se varmaan maksaa, en oo varma. Itse sain tämän siinä Grand Theft Auto alennuksessa jouluna. Ja ajattelin tästä tähän vaan lisäjaksoa. Jatkaa sitten seuraavalla Grand Theft Auto 2 parissa. Tää oli Dämmöstä tiimin moro!